Olotmot, vuosit, kollegat, studentat, ospareko kuimmit, kuhkin ja laaka, kiittää Aotearoa-selans, ja Tromsas, ja miestä Norkka, miestä Säämi. Päihki olotmot, vuosi, kuhkin ja laaka, puhdas paettiin tän odavahkoja idakkomin. Ja laikon manga killi, saavat ja tatst både päivi, puokkailla. Ja dag, teena koe, koutou. Vede pieje, hirvi hjälpyttä, topiti. Muslatat kutni, tän vahpojoji. Hallatsu oda studenteita ja min studenteita, min kollegaita, sähmäi, mäilätmäi. Ja taht johkilavel kiellojohki, norkkas. Ja mi puolella ei, kun mi markeerit veel oda vahpojoji saamme allaskoulussa. Mi la Oulu loijoji jo porakan, saamen kielä puolella. Optirit, nannet, kilevit mahtu omskuun. Ja nu mi aikut ja hälit porakkaan riittää. Ja olla studentismis ja täällä hui suomalait, niin häntä ootnella on ollut, mutta min sahkas käyttis. No kun mun läven jo lokt aalo studenteita, että kaltisla sihkerit podetaan. Muukala katat puhudakken monnut. Muukala kapetti jahtanut stäppi ja outan. Ja tislat maitte varetamuksen saamen allaskouli. Ja me tehtit, että saamis varetamuksen titjina. Ja nuolla maittiin piirtosyön ja lauaspiitrassa. Sihke titjien varetamukset, maitte mitään. Ja mi kiertolauai Oulujoji säht porekat. Ouluskoulu. Sen kuin kellä programmaiden äläkä. Ja siitä lähtväneis vahpufalalla on te me saavat, että luoktipet puoktnubuudus, että häliek on jälki. Ja saamme alla skoulalla aina. Ali vahpua asaus, niin pareka saamekille. Ja vahpua saamekille. Ja tämän vuengas meiltä min mattervähtämät. Min mattervähtämät jouvut min tampokteko, mistä saamea kielellä. Tänään sausas. Tai siennikoskas. Olkkopel tietty siitä. Ja min vaimoja. Ja meiltä lähmäitteetät mahtut. Mai millä ärepin. Mai mi oltiiri. Hei vihit otna päivän jo. Hälihat min studentekokte. Monnistat mahtut homskoulu. Ja mittei min vuodrasat. Min tiehtokallut läht meiltä. Sihke täpä ja muudin vuinjaa kokti. Kat vuodrasat mislat min laittistekit. Tahlat min pagadallit, vehkit, uahpahedjit, raddeaddit. Si läht mitsi tuotja ja tanjai saamme allaskoulussa taamaitteen. Allesta hastelus niin häliät rahkait vuori vuodu ja vuokaadava min vuodraasi mahtu chalmustahti eetsomet alkualaput ashausas. Ja nu mi puhti tokt. Nu että mi chalmustahti taan. Mä oon ollut merksytän vuodas ollut mun kesin mahtu. Minä asaussi ja minua puita. Ja studentit, miss? Olda programma jäälläkään, missä olotma programma. Ja vuosin naamuhan olda mänen kädet kaikki vahpo. Hän pidä mun tatsella vähän ja muistastan vähän myös. Täällä miss aiks olda programma. Ja mi illui hoitin student, mä olen päästä miettä säämi. Shoput mi. Vahpat. Ja maittai läht vähkin mitsi tämän olda programma hukspojas.
ja komko tarkulla. Ja mistä journalistiikka bachelorstudentit, mi illuidit, tämän journalistiikka fagahuksimin, omis pahtoja läälekmin masterprogramma, journalistiikkas maslaa alakalman perspektiivi. Ja missä saamekielä kirjoitusvuodella bachelor-vahvuutta lähtät 3 ja 4 jaksossa programmat, mä mulla on täällä naamalla. Ja mi puerefeli teluske saamekielä ja saamen kirjoitusvuodella bachelor saame allaskuutas. Täällä minä spesiaaliteet. Nää nuutas lämmusin tjolaikki. Ja räppä, taisi ei mikoskas lähtsäimekänan täällä. Stödämus naana kirjoitusvuotta tiin saamekielä ja saamen kirjoitusvuodella falkas. Ja mun saamen kulttuuris tuojis, arvovirusmats, puolsuutuolus ja Oulu iärä. Ja millä hui lihkolatsa, kun nulla. Ja millä mä tjäulä. Ja millä mä häljä, että täht mahtuu. Niin tappela, täht kilvijuuppu, hui viidet. Ja okta alle puhuttu vuohkidan kilvitän mahtuu. Tällä studentteja. Okta. Ja missä lähtee stuodat masterprogrammat joulus, saamen kielessä kirjoituspuolessa ja tehtävä aikuisluontollista asioista. Missä tuojis maitte masterjoulus, tehdä tahkella maitte aikuisluontollista tämän saamen allaskautta. Ja Oulu iädä mä mun saatsun tocht, mutta tehällä mun slee, ohte, mi häviä, saattaa tahmaa mi parakat, ta kiesohaa. Olot mun puhti tehki välttävä. Raskota pedagogilla praktiikkuusua. Lauta kvalifiserin saamenkielas nuotu omsaata piessit saamenkieleen lokat viitasa. Lauta arabiylläs mahtu nuota oms mähtälat. Hui tiidollasko hattasa niin luontu rikkoja ja niin servoda outonen. Mi häliät moittei pareket Oulu ämpö tarmai mihi ähtsaitte vel pareket. Nuahte. Min allaskolla kiesoa. Siksi studentteja ja mä ette otsparpa. Kui. Ja mi illui haitnit studentteja, käht läht aips oudas tän asaussi. Ja mä ette tää sama tai yhmä millas jo itä ja Matti ei vaitnen. Ja mi illuit. Ohte mi oftas lähtäkkä teko stöllä viedäs. Ja videoske hästälit ja min lähtäppet tämän väärässä, että min studentkaleket märjäikskäsli kädekat, jolanit ja päktelit monnattiin vahpuisolla. Nu että sähnehän veretä. Ja ehkä olta vahvan olot mu veretä sähne. Ja nuko Oulu iädä asauseen mäilmäs, lähmi kullan olta myrkkätihti Kanadas. Että si alkoi mun student keriktua päivähpun. Piivi aloitsi porkku. Aholopun tai vätsäporkku hoo. Keslat valituahpun. Katson alkoi ja sään katto. Ja mä näin kädet teoa päivähpun. Tää minä olas. Ajatellaan miettä norkkariihka. Täällä älkimin oota mä näin kädet teoa päivähpun. Ja miinat mä teoa sidas. Saamen allaskoulussa aips erinomaisesti vuosia tänä käräti vahpäikköahkus. Vi juovut siedra saamin laana tän vuohkus. Ulopmir oppalohkäi peruskährä taslasko täppä vai ierosoista täh mahku. Ahte kaläkä mäht ta omskin manna määnäjun podak. Kaläkä aitsit huinaanu Ouludan sut mahtu. Kota mihtaan ratsylei antu. Ja ukta iera olap miestä rihka ja maitti koska mitjiida. Ala puereta musta. Atetaan mä kädet ja vahpäikköä. Allaskoulat. Universiteet. Parekt Oulu nansut ofts. Mä näin kärkiä. Tepe kos. Täht. Mä näin tiksun ja pajaskässin tahtuu vähän. Olkopän vierästiili. Ja tällä olasmahtun programma. Mi läht källimin oda luottai, missä naana mahtutaan paagajon, missä naana olopmut. Ja min an hälis refleksionen studenteille, että manlakkeen, missä takten. Ja
Tietysti te taida pulas tuoris mie tasami vaphekkita. Ja mi saavat, että mi mät likstovat kässit olo ämpsoi teikka vält vaphekkua vappuit. Mistä mankalavan nuo. Ja tämä millä tohkan. Mirat pitjanti vaphekkua vappui puot niehtä. Okti. No että olop mut säht hoddot kosmusta että kaupuki on. Odst närkä kietsis. Ja te pohtit tuolle tälle reikka. Muuduin patnit niehtä. Niin hääli puhtitan ja vahpahusen tohko, kos olop mut läht. Ja tämän voi mielekkimi tästä tiimä, vuosijoi. Niillä tämän evalueeriminen ja kähtsmin makkar. Läsä usein niillä hodjun ja momisät on huks nonnetan, vahtit vielä laapui tai selvohtaan. Ja täällä taas käppellis vuokkimaan min jääkit. Että tuossa min ootna ja puhteheikin. Ja niillä mä ettei suokkaadalle minä, että laua nuu. Että iänäs uhpui apu nassikalle niitä. Mutta minä ei tiedä, että studenta olisi, taikka mä häljellä sosiaala. Studenta on, koska lisähtulet nuohti perisokti, että nossi muutin soijis. Häliirit, että täppävät aktiviteetit, täppävät mielstudent, täppä sähtä välikit kanon, sukt, jokreikke, sähtä manna tollastollat, välikit skoutermätkä, manna tjaikt, ja min visualis student kerran houdalla sen täppä. Kala odotin, saavet voitan pienki. Että täppä kalja ei vain ruustia. Jos omus päivä häljellä sosiaalinen ja lastutalla. Ja sosiaala ja mahtu okta. Muutto tällä maittei tuodjoudet näitä. Ja tai mun sahtutus namoassit. Maitte stipenda odotin miss. Täh millä erinomas okta. Mä mit oftstrali tavinorka iedä asauseen nuo Tromsø-universiteten, nuo landan tavi Trøndelagain ja näsnäin. Tällä vahpahekki vahpu stipenda. Mä min jyökki. Ja tän sähtä ohtsta. Ja tällä kolmas stipenda ja vihtnuplat tuufat jyökki stipenda. Ja fakkapeli anhuutat ohtsan heikki. Täällä okta. Ja täällä kolmannet jäi pares stipendejä, yökki jäi mun naamuhan tän. Ja vielä avada jo tsenkka kohtan olla muun työhtä kautta. Naamma statsstipendasla seminaariumla puolisi. Niillä ne Thomas von Westner äikkis vuotka huuva. Ja lähtmättäi säämitikki tuoria odotneet, mä studenteille puhutin. Tavikollustipendat. Jos min olopmut hälit velikit olokoriikki. Studentit välttämättä muhtin paagai. Vahpat, joita iärä velikit kousa nuukos säht vahput. Iärä alku. Taja muhtin paagamai aikauna tappaa laas piirros. Ja tehtilas tiet mai puhtit ja usein teedet kanssa vahput ja muistin iäräitä. Ahte norkkashan sähtä maittin mahtodepartementissa vuoliitsu tämän studialuon. Kun on välttämättä vahpahekki uahpu, saamikielä uahpu, vuotuskulla ja mänäkäret uahpu ja oluja rahaa. Ja taas meillä maittei erinomas min asaussi ja min studenteille stödä fallallas. Täällä min international oftsparata. Ja meillä huksin äikki tjoola min riikkikaskussokta vuonna. Min student säht monnat Lonhallan studentan kanalai dussi, missä oktas Ferrapa projekt monnamalla vedde. Missä minä okta lässis stödä mäimme alkualat, mutta Ferrapa kavas man rammalla vinhek. World Indigenous Nations Higher Education Consortium. Ja johonkin joji, niin prioriteeriksi vuorohit resursseja, että min studentoudstekit monittain johonkin johonkin, miten mä ei vinhektaan. Tiimää tässä Taiwanas. Täällä ei tummatti vaikka kaikki New Mexicos, Amerikassa. Vahti joilla Hawaii. Min student haluaa. Missä
tähpä mai oftspare kun kuit mi autoero suota sellans, missä siedra oftspare kun siehtaus tanjan Mauri universiteetan kennin kuessiusta. Ja nammatan universiteets Mauri killi vie teefarin vanhalla alanui arangi. Mauri Indigenous University. Tämä veilusvuoda tappaa lähkö omus rauhasmielat, omus ohtsola veilusvuoda ja häliä oudanit ja mikä tappaa lähtuolla. Ja missä maitte veilusvuoda välistä praksis, oosiiset uhpusnuotte studentti tapsla tout, että se on nuu chatnut. Se saattaa mennä paremmin satsemasta relevansa suuhun. Ja tämän pidemmin säht hälsi, kun tuossa tällä häliä on. Veilusvuodat otnapäivässä läht nuu olluja nostaa. Niin, kät päätsimme skoulai, muhtiin Mattiloi jäi äikki, mikä sähti tuossa nieluitakka diili, joka otnapäivä oli vahvu, rohva, huokkaita. Ja läppälä min pagapidas, min harttaus, min tekniikka, tämän tehty siitä infrastruktuura, uut, tai russia, mä tappe kaut nyt lasku journalista studentoja, että sä et monnat rakit, videoja jetna, mai perhääliirit. Tässä ei kauno rätjumman sähtä huskat. Missä läht tulkat, mä sähtit simultaana monnat viilakilli miehtetään viesu. Tää pelat puhviisut, tai vääräs, että puhkat kalekta houtanit. Ja täällä pärväänsi puhtan. Ja mun illuan aitni huolusi täppä, mun illuan ofts, min kuin kollegajun, min studentujun, min offsparekokulmyyn ja puhtkussijun. Ja studenteit pierdesijun oftas. Ja tai on sääniön mun häljän. Pas lähtsit sääni, tän pahtilos säädätnei. Tän programmas. Mutta mi väl ainiista hän mankas. Kun missä väl rahpat seremonia, tän programma. Meistä on rappukäys. Olo kiitos.